Kiitos isä siitä, että sä kasvatit musta vahvan naisen. Koska jos sä et ois kasvattanut musta vahvaa naista, niin mä en ois koskaan selvinnyt siitä, että sä lähdit mun luolta pois. Ja kiitos, että sä opetit semmosen ennakkoluulottomuuden. Koska sitä kautta mä oon oppinut tutustua niin mielettömiin ihmisiin ja menee semmosia haasteita kohti, mihin tarvitaan paljon rohkeutta.